Takanani on pätkä Suomen vanhinta rataosuutta. Tänään kyseinen rata on valtakunnan ykkösraide. Kun ratahankkeeseen vuonna 1851 lähdettiin, elettiin Suomessa tsaarin aikaa. Logistisista syistä ensimmäinen rataosuus rakennettiin Helsingistä Hämeenlinnaan. Tavoitteena oli saada Tampere Itämeren yhteyteen. Näin saatiin syntymään logistinen väylä Tampereelta Itämerelle. Varat radan rakentamiseen saatiin pitkälti viinanpolttoverosta. Maisemahalkkaiset kiskot olivat tuolloin melkoinen kummajainen. Vastaava teknologinen edistysaskel saavutettiin vasta 120 vuotta myöhemmin, kun valokaapeli keksittiin. Rautatiet ovat tullessaan myös muitakin kuin matkustajia, rahtia, tavaraa, ihmisiä, telegraafeja. Tuli myös poliittisia kärhämiä. Muun muassa J.V. Snellman joutui eroamaan senaattorin virastaan, koska jäi häviölle kannassaan. Hän ajoi kapeampaa raideväliä kuin mitä Venäjällä oli. Voidaankin sanoa, että rautatiet olivat aikansa internet ja asemat olivat aikansa Facebook. Tänään Turingin asema tekee jälleen historiaa. Täällä kokoonnutaan jälleen ja tehdään päätöksiä tulevaisuudesta. Voidaankin sanoa, että Turingin asema on jälleen keskellä verkkoja.